Joulukuun eka päivä. Nauhoituksia vielä jäljellä. 2 biisiä enää. Vain 2 biisiä. Ja mulle tulee taas flunssa. Mä olin viikon terveenä ja mulla on taas sama meininki. No, mitä mä teen? Mä menen apteekkiin. Eli sellainen satsi tänään. Siinä vähän yskään, että mä saan nukuttua. Yes. Elkää joko liikaa, don't drink too much. Koska se voi vaikuttaa keskushermostoon. Yes. Sitten Vaxigrip. Eli mitä vittua, no influenssarokote, eli se nyt on sit tulevaisuutta varten, mutta otin samalla senkin nyt samaan laskuun. No Duacti kaikki tietää. Ei saa käyttää edes urheilijat, joo, niin varmaan. Perus Panadoli, auttaa, ehkä henkisesti. No, sit jos menee pönttö sekaisin, niin meikillä se vanha, tuttu, turvallinen, mutta nykyään sitä saa Imodium plussana. Eli mitä vittua, se myös toimii ilmeisesti ilmavaivoihin. Yes. Ja sitten viimeisenä kunnon viherpiipertäjien viritys, mutta oikeasti tosi hyvä. Vähän kuin ottaisi jotain kirkasta, mutta ei tuu vaan humalaa. Eli karmolistippoja. Ihan meikäläisen suosikko, kun iskee flunssa. Eli tällainen pikkusetti. Hintaa 63 €. Kiitos, hyvää yötä.